Huomenta vaan kaikille ja se olisi sitten perjantai. Tossa tuli vedetty, tai otin tosta hetki sitten naamariin. Tätä soosia naamariin. Ihan tulinen tää on, sen takia niskuttaa, kun se on niin tulista. On se tulista. Sen takia vähän niskuttaa, kun se laittaa meinaa aivastaan kohta. Toi tulisuus laittaa meinaa aivastaan ihan justiisanni. Viimeksi kun mä otin sitä tulisuutta, niin ei tarvinnut kauheasti ottaa, kun rupesin aivan pärskimään ja aivastelee. Ei mun tarvinnut kauaa ottaa, kun mä otin. Ei mennyt Ei mennyt kauaa, kun rupesin oikein kunnolla pärskimään. Otin tulisuutta. Ilman kautta mä rupesin pärskimään ihan uskomattomasti. Nytkin tuntuu kurkussa semmonen polte tuntuu, että se tulista on, mutta näin se menee. On se tulisuus 5/5. Näin se menee. Sit mä hommannut tällaista kahviakin. Tämmöstä kahvia. Espresso House. Voi itse jauhaa tän kahvin tästä papuista. Näin se menee. Voi sitten itse jauhaa sen kahvin ja semmosta. Joo, niin. Sitten mä katoin tossa pikkupätkän tosta Resident Evil 4, kun siitä on pyydetty, että koska mä jatkan sitä Resident Evil 4, niin mä katsoin sen pikkupätkän siitä, että mikä siinä on se tilanne siinä Resident Evil 4, niin, tai se mun että mä muistan sen, mikä se mun kohta on siinä, se kohta siinä 4, mikä se kohta siinä 4 meikäläisellä on, niin se pitää, mun piti tarkistaa se kohta, miten se mennään, kun mä en muista yhtään, kun mä en ole palannut. En ole pelannut pitkään aikaan sitä nenosta, niin mä en muista yhtään, että missä kohdassa siinä, että miten se kohta mennään, se yksi kohta. Mä muistin, että missä me, onneksi mä muistin sen kohdan, että missä me mennään siinä pelissä, niin mä pystyn kattoon sen. Nyt mä pystyn kattoon sen kohdan, missä siinä mennään siinä pelissä. Venatkaas nyt hetki, kun tää homma nyt ei toimi. Niin, että miten se kohta mennään. Ja mitä siinä kohdassa pitää tehdä. Että täytyy vaan muistaa, että pitää olla paukkuja siinä aseissa. Pitää olla sitten paukkuja tarpeeksi, että sen kohdan pääsee. Muuten jos ei ole paukkuja tarpeeksi, niin se on ihan turha mennä se kohta. Jos paukut loppuu kesken, ei sitä puukona mennä. Ja eikä siinä mun mielestä nelosessa ole sitä semmoista niin kuin. Eikä siinä nelosessa mun mielestä ole puukkoa sillä, että sulla olisi koko ajan puukko käytössä, että sä voit huiskia puukolla menemään niin paljon kuin lähtee, niin huiskia puukolla, vaikka niin kuin sielu sietää tai mennä niin kuin huiskia puukolla niin kuin lähtee, vaan sulla on puukko tietyn aikaa, sit puukko ei ole puukkoa, taas sulla on tietty aika puukko, ei ole puukkoa. Niin Pateakin, mulla on rajallisesti on niitä ammuksia siinä nelosessa. Tai kohdassa, missä meikäläinen nyt on siinä pelissä, niin on vain rajallisesti aseenpateja. Niin se pitää jotenkin nyt hoitaa se juttu. Kun se tietty, siihen tulee se tietty hirviö, se tulee, niin se pitää jotenkin nyt hoitaa. Mutta mä en tiedä, millä mä niillä mun aseammuksilla pääsin, jos mulla on joku muutamat parit käsiaseessa ja muutamat parit siinä, onko edes haulikossakaan mitään. Niin se pitää katsoa, pitääkö pelata alustaa. Vai pitääkö siinä mennä taaksepäin, että mä saan lisää pateja, pitää katsoa. Näin se nyt vaan menee. Se pitää tarkistaa ja katsoa, että miten se mennään, kun mä en tiedä yhtä, että riittääkö meikäläisen paukut siinä kohdassa. Näin. Joo. Mä en kattonut kellonaikaa nyt ollenkaan, mutta olisi voinut laittaa kellonajan tähän.
Ja mä tein aamumittaukset verenpaineesta perjantaina 5.4. Ensimmäinen mittaus 131.82 ja pulssi 60. Hetken päästä toinen mittaus 130. Toi alapaine oli 84 ja syke on 59. Eli syke nousi pikkusen alas, toi yläpaine laski tuosta edellisestä yhden pykälän alaspäin, että päästään 130. Sitten toi alapaine nousi tuosta 122. Se nousi kaksi pykälää, että päästään 84 asti. Syke laski 60 yhden pykälän, että päästään 59. Näin se menee. Tämmöiset paineet oli aamulla mitattuna. Näin. Ja kaikista paras toi syke on keskiviikko aamuna 126.82 ja syke oli 61, niin se on kaikista paras, että alapaine on 126.82, se on ihanteellinen, 126, se on ollut kaikista paras tähän mennessä, mutta se on aina ollut toi 131, 131 on melkein jatkuvasti. Ei nyt aina, mutta melkein ollut toi 131, mitä tässä on mitattu. 1, 2, 131 ja niin poispäin. Semmoset mittailut tällä kertaa. Niin, ollut meikäläisen mittaukset. Ja kahvia on tässä nyt juotu sitten. Joo. Niin ja sitten mä oon tuossa yrittänyt katsoa, kun mä en ole saanut selville tästä Honor 50-sestä. Sen mä vielä sanon tästä Honor, tästä näin, tää on mielipiteeni, että ne sais kyllä, minun mielestäni ne sais tehdä sen, että että kun tuki loppuu tästä puhelimesta, että ei tule Android-versio, niin se pitäisi laittaa myös samalla se, että Android-versio ei tule, okei, se tiedetään, että sitä ei tule. Okei, puhelimen käyttäjä tietää, oho, okei, Android-versiot on loppu, niitä ei tule. Okei, me ollaan tässä tietyssä Android-versiossa. Mutta sitten pitäisi vielä ilmoittaa, että kuinka kauan vielä sen jälkeen, kun Android-versioiden päivitys loppuu puhelimesta, niin montako kauan tulee vielä tietoturvapäivityksiä, eikä sitä, että nyt loppu puhelimen Android-päivitykset loppu, mutta tietoturvapäivityksiä saattaa sen jälkeenkin tulla, niin saattaa tulla. Se on, ollaan epätietoisuudessa, tuleeko niitä vai eikö tule, vaan ei mitään, että saattaa tulla, vaan se pitää kirjoittaa, se pitää ilmoittaa sinne, että tulee tai ei tule, ja that's it. Ei siinä ole mitään, kahta asiaa, ei sitä tarvitse selittää, että niitä saattaa tulla. Näin. Se on epätietoisuudessa odottaa, tuleeko tietoturvapäivityksiä, näin se menee. Kun se on helpompi laittaa sinne tekstiin, että nyt loppu tuki, nyt loppu Android-versioiden päivitykset loppu, ja samalla loppuu myös noi tietoturvapäivitykset, that's it, niin se on helpompaa asiakkaan tai puhelinkäyttäjän tietää, että ahaa, no on loppu, niin sitten hommataan uusi. Tai hommataan semmonen, missä on tietyn aikaa että tulee montako, että tulisi kaksi tai kolme, että tulee kaksi tai kolme, Android-versio tulee kolme tai kaksi, ja sitten että niin kuin montako vuotta vielä tietoturvapäivityksen, 4 vuotta tai 3 vuotta tietoturvapäivityksen, näin se pitäisi mennä. Mutta kun tässä 50-sessä ei sanota yhtään, että montako vuotta tulee vielä tietoturvapäivityksiä vai tuleeko niitä enää. Se on vähän niin kuin Windows, kun Windowsista tuki loppuu, ne sanoo, että se on riskialtis viruksille, kun tuki loppuu. Se on sama puhelimessakin, niin se pitäisi niin olla.
kun tässä ollaan niin epätietoisuudessa, että tuleeko tietoturva. Mä olen odottanut tietoturvapäivityksiä puhelimeen, mutta kun mä en tiedä, tuleeko niitä enää. Se oli se mun se asia. Näin, se on se mun mielipiteeni, että niitä, se mielipide on siinä, että siellä pitäisi ilmoittaa, että tuet loppuu, that's it, ja se on siinä. Ja vielä hommaa sitten uusi puhelin, kun ei tule tukia. Ja puhelin on herkkä saamaan herkkä viruksille, kun ei ole tukia. Näin se pitäisi ilmoittaa, mutta ei sillä tavalla, että kuluttajalle selitetään, että joo, kyllä niitä saattaa tulla. Tarkistele vaan, että saattaa tulla tietoturvapäivä, sitten se odottaa, eikä yhtään mitään tapahdu. Ja sitten se on kohta, puhelin on viruksia täynnä kohta koko puhelin, jos ei tule mitään tukia. Tai puhelin on samanlainen kuin Windows, että se on niin, kun ei Windowsiin kautta tule tukia, niin jos ei puhelimaan kautta tule, niin se on niin herkkä sitten. Näin se vaan menee, mutta ei siitä nyt sen enempää, se oli mun mielipiteeni. Jos joku mieltää paasaamiseksi, niin sitten se mieltää paasaamiseksi. Mutta tämä on minun mielipiteeni, että siellä pitäisi ilmoittaa asia puhelimen käyttäjille se ilmoitus, kun jos tuet loppuu, niin ne loppuu kokonaan, eikä siellä vaan, että joo, että kyllä niitä varmaan tulee niitä tukia sinne puhelimeen, ja sitten ei tulekaan. Ja sitten se ihmettelee, miksi puhelin on sekaisin kuin seinäkello. No kun ei ole tullut tietoturvapäivityksiä, niin puhelin on sekaisin kuin seinäkello. Ja se on odottanut, että tuleeko tietoturvapäivityksiä, kun netissä lukee, että saattaa tulla. Ja sitten se odottaa. Ja eikä tuu. Niin kun se olisi senkin ajan voinut katsella uutta puhelinta tai laittaa rahaa säästöön uutta puhelinta varten, mihin on tukia tulossa. Ainakin sen 4 vuotta tai 5 vuotta. Eikä olla epätietoisuudessa siinä, että tuleeko vanhaan puhelimeen tukia enää. Näin se menee. Sen ei pidä olla siinä uskossa tai siinä tietoisuudessa, että tukia tulee, jos ja sitten kun ei tulekaan, niin se odottaa, että tukia tulee, eikä jos se tietäisi heti, että sieltä, että tuet loppuu, niin se voisi jo sillä tiedolla rupeaa laittamaan rahaa säästöön ja sitten alkaa katselemaan sillaista puhelinta, missä on tukia, ainakin 4 tai 5 vuotta, näin se menee, eikä vaan odottaa sitä, että tukia tulee, siinä epätietoisuudessa, näin se menee. Mutta ei siitä sen enempää. Tämmöstä. Mutta nyt me jatkamme tästä pienen otteen tästä kirjasta. Missä olet, mies? Näin se menee. Me jäätiin tähän sivulle 19. Miten helppoa syyttää miestä, et syönyt mitä piti, et itkenyt kun itketti, et levännyt kun väsytti. Katsotaan, ollaankohan me luettu tää. Muuten elämäsi vähän sun sitä tätä. Sukupolven välissä naisesta erämaan erakko vasta. Mutta kuka kiittää miehet, jotka rakensivat rauniot maan sodun avulla ja nälissään raivasit pellot, tekivät kuopan. Kuoppaa raatoivat tehtaissa eväinä ohuet leivät, rakensivat talon ja kalamajan yösydämmen ehtivät elää perheelleen, eivät itseään miettineet silloin. Silloin on kaikki muuttui tuomioksi maalle, perheelle ja itselle. Naistenlehden jatkokertomuksen tavoittelu poika. Mies, nuori, komea, harteikas. Sitten katsotaan. Lomaosakkeita pohjoisessa ja etelässä suutelee tulisesti, jaksaa sängyssä aamuun asti, pelastaa vaarasta ja kietoo kätensä,
Pelkäävän naisen ympärille sanaakaan ei sanota miehistä itsestään. Hän on naisille vain hyötyesine. Rahaa, tavaraa ja turvallisuutta. Tarinaahan on se vaan, kyllä, mutta kuinka monta miehistä puristetaan irti pelkkä hyöty? Voiko mies itsekin uskoa, että hänen arvonsa on lompakossa, että sitä päivänä, kun rahaa ei enää ole, työttömyys, tosiasia, terveys mennyt ja vaikeudet alkaneet. Ainoa kunniallinen tie on poistua näyttämöltä takaviistoon. Ei tässä näin pitänyt käydä, kaikki niin valmista ja varmaa. On velat vihdoin maksettu, lapset saatettu yli, pahimman murrosiän sohva kalusto lasten ja kai koiran nakertamat juuri vaihdettu nahkaiseen työkin varmaa. Niin varmaa kuin lomakautena on, vaimon kanssa välillä paremmin, välillä pahemminkin. Tavallista perhe-elämää. Tyytymätön vaimo on ollut, ei saisi juoda enää, syödäkään muuta kuin rehuja. Vieressä oltava eikä kotitöitä saa tuoda, onhan sitä sanomista riittänyt vaihdevuosiaksi, olen ajatellut. Sitten äkkiä ilmoittaa ottavansa eron noin vain. On kyllästynyt persoonaan katsomaan minua kaikki lähtövalmiina ja jo jonkin aikaa asunto katsottu, työ hankittu, osa tavaroistakin on pakattu. Siitä vain poimi pöydälle minä, kun erämaan käki. En tiedä kukkua vai ei. Yritän ehdottaa mitä vain, niin ei pyydä anteeksi. Ei aloiteta alusta. Ei, on kuvissa toinen. Ei, minä vain en enää kelpaa, vanha ryppyinen seksisäkin velttoostunut äijän rypäle, äijän käppyrä. Talon kyllä kelpasi rakentamaan, kohta työpäivän tekemään, ettei oli rouvalla ja lapsilla, mistä ottaa, saivat mitä tahtoivat ja heittivät roskiin kuin kuluneen saappaan. Rosoinen käsi kiertyneenä kahvan ympärille, niin kuin saha kasvaisi kädessä, eikä vain osa kättä. Vuosikymmenen saha on tuonut perheen leivän, mökin valen lyhentynyt korjan lisärehun. Selviäminen ollut kiinni karhenevasta kädestä. Sahan huudesta puun juurella, mutta kummallakaan ei ole käyttöä tässä teräsbetonissa standardivarusteen. Kerrostalon laatikkohississä sah ja käsi ovat vankina kuin huoneeseen eksynyt lintu. Palataan takaisin vapauteen. Tämä on valmis kaupunki. Oma talo.
piha ja pellon pienar aita ja navetta, liiteri ja työkaluverstas ranta ja ahven kotikas metsä ja karpalo suo, äi jänis jahti ja hirvi porukka, kaksi ajokoiraa kasvamassa miehen kun revin juurilta paiskaat kivilaaksoon, kättä ei tarvitse nostaa, kaikki niin valmista. Peräjät revit metsästä. Seurakunnalle ilmoitetaan kuolleita kaksi miestä, toinen 11, toinen 24 kirkon takapenkissä näen numeron äidin ja isän harmaat kasvot ja painantuneet hartiat. Aloitan. Ajasta iäisyyteen ovat siirtyneet. Hyvä Jumala, vajaa kuukausi sitten, kun juhannusyönä rantaveteen hukkuneen pojan kuori-ilmoituksen, entä ne kaksi öisessä autohurjastelussa kuollutta poikaa, onko siitä puolikaan vuotta sen perään heti kolme itsemurhaa menehtynyttä miestä, kun tauti, joka levisi lähistöllä toiseen, ei kai nyt ole uuden epidemian vuoro. Katson vanhempia, heidän tuskaansa määrää on mittaamaton, kaikki tapahtuu täytenä yllätyksenä, rauhallinen poika, ei mitään ennakkovaroituksia, yhden laukauksen jälkeen kaikki on ohi, ei mitään selityksiä, vanhemmilta menee 10 vuotta tai loppuikä kysyä miksi, miten selviää pikkusisko, entä kaverit, antaako teko mallin jollekulle toiselle, kun ongelmat käyvät ylivoimaiseksi. Minun on vaikea nähdä toisen miehen nimessä papereista. Hän oli työttömänä 3 vuotta, lopulta väsyi etsimään, menetti luottamuksen elämään, ei jaksanut yrittää koota ääneni, ettei se sortuisi samalla. Sydän kysyy ja kapinoi, Jumala, miksi miehet, juuri miehet, väsyvät elämään, miksi heidät houkutellaan kuolemaan, mikä on se miehen malli, joka he eivät mielestään täytä. Aloitan uudelleen. Ajasta iäisyyteen ovat siirtyneet seuraavat, siinä ääneni sortuu. Kuulen, kuinka kanttori soittaa niin täydestä sydämestä, että soi niin kivitkin itkevät. Muistatko sen pienen pojan? Höyhenellä kutitan nenän päätäsi. Höyhenellä kutitan nenäpäätäsi. Terävää nähdäkseen hämmentyneen virneesi silmissä. Poskien hymykuopat viiksien värinä. Kuulakkeesi ulvouksen höyhentyyny pulmutessa tuuleen. Muistatko sen pienen pojan, joka hyppäsi ikkunasta nenälleen perunapenkkiin lepakkomiehen viitassa, joko päätit aamupalalla hirmuisen
kiljahduksen siskolta Ilosta, joka ilolla piti tiukasti kiinni isän pikkurillistä, kun lälläri oli liian jännittävä, joko ahmaisi suklaalevyn kerralla ja oksensi yöllä, joko huusi ja harasi vastaan, kun öitä raahasi kouluha. Hammaslääkäri, joka rakkain lelu oli siskon barbinukke. Muistatko tuon pojan jo silloin, kun hän katosi? Ja mihin, äiti sanoi, poika ei itke, iso mies pelkää. Isäkö näytti. Mies osaa istua aloillaan ja armeijassa. Kotisivat kasvot ilmeet sydämestä, herkkyys huolita sanot, syvältä kumpuavat. Muistatko tuon pojan elämää, joka intoa puhkuivan nuorevana ja itkevänä? Voisko hänet houkutella uudelleen eloon? Entäs mies jälleen voisi nauraa ja itkeä, hullutella, hellytellä ja tuntaa elämän vanhan mansuussaan? Että pelon ja hyväksymisen hetkenä hän uskalsi painaa pään jonkun syliin ja pyytää vilpittömästi hiljaa, että hiukset, unelmat heräsivät jälleen henki. Entä löytyisi se pieni ihana poika, joka ei kukaan enää sano, ei se poika saa. Mihin piilotettu miehen herkkyys, syvät tunteet, heittymys, riehakkuus, intomieli, luovuus, nuo uusiutuvat luonnonvarat. Äidiltä meni vuosikaudet tottua, että nuoren miehen herttainen kihartuvat vaaleat kutrit kuin enkelillä saa sen varmatuksen jälkeen, kesti vuosi pari kuulla naisilta miehiltä piikkejä. Panoin hämärässä ja korvarenkaat tuskastuneena hän lopulta ajoi pään sileäksi ja kasvatti muhkeat varran. Silloin vasta alkoi huuto ja meteli, miten sopimaton taas sellainen oli. Entä hänen kukkasilkkipaita, tapansa kietoa kädet niin naisten, miesten, lasten kuin vanhusten ympäri, hänen naurunsa herehdylle ei vertaa, hänelle heitetyllä herjoilla ei vertaa. Milloin Suomessa on määrätty, miten mies saa näyttää, mitä päällensä pukee, miten käyttäytyä, milloin määriteltiin pyhät säännöt? Ei puhu, ei kiitosta, pukeutuu miehekkäästi, käyttäytyy etäisesti, ei ainakaan erotu joukosta. Jos ei sopeudu, kestäköön ivaa ja hintti käy lyömä asentoon, kun mielikuvitus loppuu. Ainahan nainen on sanonut rikkoa rajoja ja erottua joukosta, miksi mies ei. Miksi ei mies? Päiväkodin pieni poika tanssii kukkahattu kutreillaan, piirtää isälle päivän kakkaroita. Kurahousuja
pakeneva pojan junttara päiväunta vastaan kapinoiva vintiö, mieluisa ja vaivallinen nistetään piikin pienen liiken kiltisti ja hiljaiseksi. Menestyvä koululainen samanlaisesti lahjakas, paikoillaan pysyvä aikaisin kehittynyt on suomalainen tyttö. Pulpetissa puliseva pihaleikkeihin unohtuva hidas häirikkö on huonosti kasvatettu poika. Kasvausvuodet naisten valossa kaikki. Pitää olla järkevä ennen kaikkea, aikuinen ja vakava. Tyhjän puhujat, turhan naurajat eivät miehensä pärjää. Jatkuu. Numero 33. Näin se menee. Naiset ovat iän ikuisia tosikoita ja murehtijoita. Otsat rypyssä ne keskenään pohtii koko ajan syvällisiä. Katsovat karsaasti miestä, joka haluaa hiukan irjotella. Roteva kuski tahtoo, tarkoitatko irrotella, juopotella, katsoa tiukkana miestä, juuri tuota minä tarkoitan, että naiset heti moralisoi, jos vaikka lähtisi lätsää kääntää väärinpäin ja virnistää niin ja on nokka solmussa, puhumattakaan jos mies pohrukka hulluttelee, huudetaan ja nauretaan heitäkään vähän kärrynpyörä, tanssitellaan joku tätti köpökerryksiin. Heittäydytään nurmikolle, kätkeydytään niin naisten kauhustelemaan oikein kuorossa. Eikä tarvitse olla viinan tippaakaan. Sykö, että niistä tulee äitejä tai niillä on jo kersoja, panee ne esittämään järkevää ja arvokasta aikuista miestä pitää vahtia, kun äiti muori ennen silmät pistävät päästäsi kerran nekin itsestä irti katsoisi maailmaa sammakko perspektiivistä, nauraisi, rypyt suoriksi, elämä näyttäisi heti erilaiselta miehet kanssa. Naisten kadottanut kamariin hiipivät miehet tallin taa, nauru kiirii pitkin pihoja, tikkataulun nuoret suhaltavat. Hattuja heitetään ilmaan, tyrkätään ja hirnutaan joko puutaa pyllylle, sätkii jalat ilmassa, Martta tulee leikkaa ilman kerrassaan katki. Tallin luona seisoo tikku suorana 16 torvensoittajaa. Kännissä istuu hiljaa, räystään niskustaa joskus elämän luovuutta se suottakoon, mutta selvisi päin, ken hykertää innosta, nauraa vatsansa pidellen, itkee sydämen pohjasta asti, kuuluu hoitoon
jos se on mies. Vuodet kulkekoon, vaarat katsotaan, myrskyt kokemaan, maat vaeltamaan, tutkimaan, ihmettelemään, seikkailuista juopumaan, Jumala loi miehen. Valkoiset vaahtopäät ajavat talon konkurssia lainehtaraan rantaan. Aaltojen seosta ilmestyy näkyviin masto ja katoaa samassa. Miehet seisovat rannassa rykelmänä. Kaltaiset sadetakit ja syveltävät lävistävät sateen harmauden. Taskulamppu syttyy, sammuu, niemme kärjessä oppaana. Mereltä ponnisteleville käysi keitetään maihin. Heitetään maihin vanhat kädet, kiskovat venettä rantaan, monet jalat työttävät keulan irti estäen rungon murskaamisen kallioon. Yön aikana saapuu satamaan suojaan 30 venettä. Heti kun veneen köysissä siitä nousee märkä mies pelastamaan seuraavia, miesporukka rannalla kasvaa. Veneiden myötä nukkumista ei ajatella kukaan. Vasta aamun sadastaessa miehet pujahtavat veneisiinsä ja kaatuvat sänkyyn märkinä ja väsyneenä. Naistenkin ovat valvoneet yön, kuljettaneet kuumaa kahvia rannalle, varoittaneet yhtä uudelleen miehiään hukkumasta, vannoneet toiselleen, etteivät enää koskaan poistu olohuoneestaan, mutta aamun myötä miehet menehtyivät ja laiturilla unisina katselee vääntyneitä mainingeissa keinuvia veneitä valmiina uuteen tuuleen seikkailuun. Meri on valloitettava, monet kuljettavat metsät, tavaroita, rajat kokeiltava. Vaimo ei auta kuin kipristellä pelosta miehensä vieressä, jos hän onnistuu kutistamaan uurnansa sohvan nurkkaan, sammuttaa hän valon miehen silmistä elämän makuun tarvitaan tuulta ja tuiverjusta. Raskas on vaellus oman itsensä luo. On ylettävä erämaan ja korpi, siitäkin vielä penin kulma, rämettä ja suota heittävät repusta, painavaa tarpeeton jaksakseen tarpoa tähteä kohden. Perheensä seimissä poikalapsi. Poika hiiskuu riemusta, kun isä kutittaa nenällään pientä poskea. Sitten istuvat sohvan sydikkäin vauva, kuin kirahtaa vaunuissa. Isä hypähtää pystyyn, kääräisee tuppalot auki, haukuttaa
haukuttaa hymyn vauvan silmiin. Istun äidin kanssa sohvalla. Kostejuhlaa. Katselujuhlaa valmistaessa, mutta isän ilmoille ilme poikamainen ote. Lapsista nauttiminen ilmiselvästi valaitsee vaatimattoman kodin, joka sopen. Lopussa lähellä miehen on pudottava lattialle tasolle, otettava syliin, lohduttava, pantava rajoja, hellittävä, peitettävä, nukahduttava, pyydettävä, oltava elämän keskellä, säilyttävä, ihmillisenä, siksi lapsi on niin parantava. Kyllä miehiä löytyy. Kuljen taiden näyttelyissä ja vedän henkiä värien luomussa. Tuskin pääsen liikkumaan niin paljon on paikassa naisia. Teatterissa käännän päätäni, jälleen näen naisia. Joku pakolla istuu ulos, muistelee muisteneena katsomassa kirkon penkissä silmän kantamattomiin pöyheitä kiharoita, uiveja ja hattuja. Panoin poni häntä omistettuja tyttöjä. Missä ovat miehet elämän suola, ryyti? Ovatko sukupuuttoon kuolleet tykkänään? Tungen sisälle venenäyttelyyn. Tuskin näen veneitä pitkin tuhtien miesten seasta. Vauhtia eivät käy haittavaan kyynärsauvat, ei pyörätuolitkaan, jotka venekaverit työntää ylinopeutta. Tässä tungoksessa nainen tallaantuu jalkoihin, kun urot tömistävät veneiden luo. Mittaavat silmät säteileen perää ja keulaa, kaartaa upottavan päänsä moottoritilaan. Vaimo voi hyvin unohtaa tunniksi, kun GPS-navigaattori vangitsee mielenkiinnon. Huokaa onnellisena, tällä hän nämä miehet elivät terveinä ja tarmoa purisava on vain uskottava sinne, missä tapahtuu. Ei vai tungs ja golf, vene ja mökki, perhoset myös, postimerkki ja vanhat veturit, puutarha ja tunturit, metsät ja jänisjahti, vaellukset ja kalasauna. Innostus pitää miehen hengissä. Pilkkisäästä odottava kestää nykyisin sateet kevät kalaa asti. Jaksaa talven pakkaset, kesäsauna savuksen savutuoksun. Tavoittaa ajatus talvenkin elämän makuun. Tarvitaan hyppysellinen unelmasuolaa. Oikea mies seisoo asennossa, katsoo suoraan silmiin, vastaa kuuluvasti, kun kysytään. Hän on terve ja kantaa kaksi panssarimiinaa kummassakin kädessä ja
pystyy vielä juoksemaan kummassakin kädessä. Hän tottelee mitään kysymättä. Hän ymmärtää tiukan kurin ja hierarkian merkityksen maanpuolustuksesta perustelematta. Yölliset punnerrukset jäisellä kentällä, kaappien räjähdykset ja sängyssä ryömimiset hän ottaa haljolla huudolla prokituksen 100 miestä ryömii ajassa kiväärin niskassa kotiikävää ei kunnon alokas tunne. Nöyrytykset eivät häntä masenna, vaan terävästä naisesta puhutaan paljon ja leukaa nauru päälle. Viimeistään intissä mies oppii pää täyteen ja nakit silmille, että silmistä musta. Sellainen on tosimies. Mites parhaat aivot astetaan sotateollisuuteen ydinpelotteiden kehittämiseen miesten? Parhaat vaimot käytetään elämän tukahduttamiseen. Mites miesten parhaat vuodet kuluvat armeijan raistavassa ja ihmisyyttä tuhoavassa koneistossa? Kuinka kauan miehet suottavat sotaa miehille, milloin miehet tavoittaa rauhan aikana? Raatteen tiellä sotamuseon lasivitriinin ylle kurkottaa nuori isä. Pojan silmistä tuskin ylettävät pyörän reunan yli näkemään sodan aarteet. Mitä tuo on, isä? Sotilaan pakki. Siinä keitettiin teetä ja siitä syötiin metsässä. Entä tuo tossa venäläisten lääkintälaukku? Vähän siteitä, lääkkeitä, neuloja ja lankaa. Paranniko niistä? Toivottavasti ei. Tässä on kortti, lue, isä. Moi, Mikko pojalleni, isä. Lähdetään sinulle terveisiä täältä jostakin. On ollut kova rytinä, eikä tiedä milloin saan kotilomaa. Yritän naapurin avulla saada heidät korjatuksi. Äidin kanssa koitetaan vielä pienemmät muoskat suojaan, jos tulee pommituksia, ota sinä talo hoitaaksesi, jos minulle jotain sattuu. Ajattele teitä joka hetki, kun ei rysky, en ehdi nyt enempää, on mentävä, isä. Isä, mitä varten pommitetaan? Miksi isä ei tullut kotiin? En minä tiedä. Tuleppa isän syliin, mennään ulos. Täällä on niin kuuma, ettei hiki tahdo, ettei henki tahdo kulkea. Sodan kirutuksen kalkki. Jokainen miespolvi vuorollaan juonut. Minun poikani pellonpää jo säästää isien kiirastuleutta.
on oltava kova ja kestävä, taisteluvalmiina aina, linja ei murru kunnes kaadutaan saappaat jalassa, saadaanko ikänsä. Taas kopiokone reistailee, tänään on tiedotus, Turuslehden viimeinen postituspäivä apuna, osaisiko vai varuston uusi poika tehdä koneelle jotain, ettei tarvitse kutsua huoltomiestä, siinä menisi sitten koko päivä, jos nimittäin ehtivät tänään tulla, kauhea on firmassa, ei ole yhtään miestä, joka osaisi korjata alkeellistakaan konetta. Talo täynnä poropeukaloita, ainoa apu mitä heitä saa on hämmästyneet katse, mitä sellaisella miehellä tekee. Kuka niiden kodissa vaihtaa lamput tai naulaa taulun seinälle, remonttia tai autohuolto on nyt puhumattakaan, en minä vaan sellaista miestä sinne toisi. Sinne. Entä miehet, tutkijamoissa, ohjaajat ja filosofit, teoreetikot ja taiteilijat, haaveilijat ja uneksijat, ihmisten parissa työtä tekevät, eivätkö he olekaan miehiä, kun he eivät syntyneet, jos joka poikaa, joka paikan tangat kämmenissään, tangot kämmenissään. Joo, tämmöinen oli ote taas tästä kirjasta ja jatketaan seuraavalla kerralla tästä kirjasta, niin päästään loppuun tämä kirja. Tämmöinen oli ote tästä kirjasta. Missä olet, mies? Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Missä sä näkee?